Hei, olen Paasikiviseuran puheenjohtaja Antti Rinne. Olemme yhdessä historian ja yhteiskuntaopin opettajien liiton kanssa tehneet videosarjan, jossa kuvataan ulko- ja turvallisuuspolitiikan asiantuntijoiden avulla erilaisia ilmiöitä. Tässä jaksossa käydään läpi Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan toimintaympäristöä sekä NATOa osana tätä kokonaisuutta. Suomi on ollut itsenäinen maa yli 100 vuotta, mutta maailma on sen ympärillä muuttunut todella dramaattisesti. Ja tänään me pureudutaan siihen, että miten Suomen turvallisuuspolitiikka on rakentunut ja muuttunut tässä vuosikymmenten saatossa. Ja ilokseni voin todeta, että täällä on todella asiantunteva porukka kertomassa omista näkökulmistaan, että miten tämä turvallisuus on rakentunut. Presidentti Sauli Niinistö, vanhempi tutkija ulkopoliittisesta instituutista Iro Särkkä ja valtioneuvos Matti Vanhanen. Ja aloitetaan siitä, että miten Suomen turvallisuusajattelu on rakentunut toisen maailmansodan jälkeen. Joo, toinen maailmansotahan aiheutti tietysti Suomelle kovin uuden tilanteen ja kyllä kai sitä alkuaikaa 40-luvun loppua 50-luvun puolelle pitkään kuvasi jotenkin sellainen jatkuva varuillaanolon aika Suomessa. Siis Neuvostoliitto oli naapurina ja kaiken lisäksi kärkäs naapuri. Ja toisaalta sitten viitteitä siitäkin oli, että niin sanottu läntinen maailma ei välttämättä kokenut Suomea osaksi itseään, vaan paremminkin nähtiin, että siellä Neuvostoliiton kyljessä pärjälkää nyt niin kuin vain kykenette. Miten se Paasikiven Kekkosen linja sitten näyttäytyy ja puolueettomuuden aika? Lähtökohta sodan jälkeen oli se, että sodan aikana Neuvostoliitto kasvoi todelliseksi suurvallaksi Euroopassa. Ja Suomi selvisi sodasta, se oli varmaankin selviytyminen oli meille se tärkein asia, mutta rauhanneuvotteluissa me olimme täysin yksi. Neuvostoliitto saneli yksipuolisesti rauhanehdot ja Neuvostoliitto sai vaikutuspiirinsä tuolta Suomenlahden eteläpuolelta itäisen Keski-Euroopan maat oikeastaan kaikki. Ja me oltiin kuitenkin säilytetty sodassa sekä demokraattiset instituutiot että oikeusvaltio. Ja se oli tärkeä seikka ja sodan jälkeen meille syntyi tämä puolueettomuuden ajatus. Sitä ei heti niin valtavan voimakkaasti korostettu, mutta siinä otettiin huomioon, sanottiin Neuvostoliiton turvallisuusintressit ja asteittain sitten Paasikiven Kekkosen linja, ainakin sitä minusta voi tulkita niin, että asteittain haettiin ennen muuta taloudellista yhteistyötä lännen kanssa, haettiin liikkumatilaa siinä ja samanaikaisesti pidettiin sitten huolta omasta itsenäisestä puolustuksesta. No sä olit Iro silloin vielä ihan nuori neitonen. Mitä sä muistat siitä ajasta, että millainen ilmapiiri silloin oli? No todellakin 80-luvulla ja 90-luvun taitteessa olin vielä lapsia, nuoria, oikeastaan yläkouluikäinen ja aika vähän tietysti on jäänyt sellaisen niin kuin lapsen muistoon niitä mielikuvia, mutta joitakin tiettyjä tapahtumia on kyllä jäänyt muistiin. Ensimmäinen niistä oli presidentti Kekkosen hautajaiset ja muistan, miten tietyllä tapaa kaikki oli tosi surullisia ja vähän pelokkaitakin silloin, että mitä tästä nyt seuraa, kun presidentti Kekkonen on mennyt pois. Sitten toinen merkittävä tapahtuma oli tietysti Neuvostoliiton sortuminen ja tämä Berliinin muurin romahdus, mutta satuin olemaan koulussa silloin historian oppitunnilla, kun nämä vanholliset kaappasivat vallan Neuvostoliitossa ja sitten sen seurauksena Gorbachev syöstiin vallasta ja Jeltsin nousi valtaan. Ja sitten yksi toinen tapahtuma, joka myös on jäänyt mieleen, on tämä presidentti Bushin ja Gorbachevin tapaaminen Helsingissä vuonna 1990 Kuwaitin-kriisiin liittyen. Mutta ehkä sitä ajankuvaa mulle kaikista eniten kuvasi se, että radiossa soi tällainen virolaisen punk-bändin JMK:n biisi Tere Perestroika. Ja se jäi mulle soimaan päähän, eli se on usein yhdistetty nimenomaan Viron ja näiden Baltian maiden itsenäistymisprosesseihin ja sitten siihen niin kuin Venäjän uudelleen syntymiseen ja Neuvostoliiton luhistumiseen.
No sä sopivasti hyppäsitkin tonne 90-luvulle, milloin kylmä sota päättyi. Ja silloin ruvettiin lähentymään länttä ja liityttiin EU-hun, niin mitä silloin tapahtui? Silloin varmaan Eurooppaan levisi tällainen helpotuksen aalto, joka ikävä kyllä tarkoitti sitten sitä, että aika moni eurooppalainen maa pikkuhiljaa alkoi katsoa, että puolustus on asia, joka nyt ei ole ihan ehkä niin välttämätön tarve. Alettiin miettiä, että turvallisuus on ikään kuin itsestäänselvyys, vaan Suomessa ei niin ajateltu. Ja meillä sitten 90-luvun alkupuolella lähdettiin kokonaan uudelle tielle, hankittiin Hornet-hävittäjät. Ja minä pidän sitä ainakin kovana liikkeenä sen vuoksi, että siihen aikaan meidän taloutemme oli pahasti kuralla ja toisaalta muiden esimerkki paremminkin osoitti, että nyt ei kannata kovin paljon aseisiin rahaa käyttää. Siis samaan aikaan, kun ei ollut varaa, niin yhtäkkiä tehtiinkin valtava kauppa. Ja se, että ne olivat amerikkalaisia Hornet-hävittäjiä, piti tietysti sisällään myöskin tällaisen henkisen latauman nyt länteen. Ja saman aikaan sitten käytiin näitä EU-liittymiskeskusteluja, jotenka siinä kohtaa Suomi kuva taisi aika lailla kirkastua. Se muutos oli syvä, niin kuin Sauli hyvin kuvasi, että se puolueettomuuden kausi, joka oikeastaan sitten päättyi tähän EU-jäsenyyteen, niin se oli tarkoittanut sitä, että me olimme poliittisesti puolueita. Emme ottaneet kantaa. Emme niin aikoina olisi esimerkiksi ottaneet kantaa nyt Israelin Gaza-operaatioon. En tiedä, miten olette taas otettu Venäjän ja Ukrainan sotaa, mutta puolueettomuuden osana oli se, että esimerkiksi hävittäjät oli hankittu toinen puoli Neuvostoliitosta MiG-hävittäjiä ja toinen puoli Drakeneita Ruotsista. Ja sitten oli ranskalaisia harjoitushävittäjiä. Ja se EU-jäsenyyden tulo, sehän lopetti meiltä puolueettomuuspolitiikkaa. Sen jälkeen olemme olleet poliittisen unionin jäseninä, mutta sotilaallisesti säilymme edelleen liittoutumattomina. Iro, sulla on näkemyksiä näistä Hornet-kaupoista. Joo, kyllä on, ja tarttuisin vielä tähän edelliseen EU-jäsenyysasiaan ensiksi. Eli mä olin silloin nuori nimittäin ja halusin painottaa sitä, että miten se myös nuorille avasi todella paljon mahdollisuuksia päästä opiskelemaan, matkustaa ulkomaille. Se tuntui vähän niin kuin pitkän kylmän talven jälkeen olisi koittanut kevät. Se oli, mä muistan ne EU-kansanäänestysaskeleet ja miten merkittävä muutos se oli. Mutta tähän puolustuspolitiikkaan ja turvallisuuspolitiikkaan, niin siis todella samaa mieltä. Eli Hornet-kaupat oli todella merkittävä askel Suomen siirtymisessä kohti länsimaisempia viiteryhmiä. Se mahdollisti puolustusyhteistyön syventämisen Yhdysvaltojen kanssa sit myöhemmin, koska näitä koneita ei paitsi hankittu, nämä hävittäjälentäjät piti myös kouluttaa Yhdysvalloissa ja tällä tavalla ikään kuin päästiin lähemmäksi näitä sotilaallisia organisaatioita myös. Mutta sitten se, että Suomi paitsi liittyi tietysti Euroopan unionin jäseneksi, niin vuonna 1995 niin Naton rauhankumppanuusohjelmaa vuonna 1994 ja silloin ei ehkä osattu vielä aavistaa sitä, että miten syvälliseksi tämä kumppanuus muodostus tulevien vuosien aikana. Suomihan oli tietyllä tapaa tämmöinen rauhanturvaamisen pieni suurvalta jo ollut kylmän sodan aikana ja päätti sitten lähteä myös näihin NATO-johtoisiin rauhanturvaoperaatioihin Balkanilla, kun Jugoslavia sortui ja oli Bosnia-Herzegovinassa, Kosovossa mukana, myöhemmin Afganistanissa, kun syyskuun 11 terroriskujen jälkeen Yhdysvallat käynnisti ensiksi tämän oman koalitio-operaation siellä ja sen jälkeen sitten Suomi myös liittyi siihen mukaan, ja josta tuli NATO-johtoinen kriisinhallintaoperaatio, hyvin vaativa erilainen toimintaympäristö. Ja samalla sitten Suomi ikään kuin voisi sanoa tietyllä tapaa integroitu tai tuli lähemmäksi tätä Naton kumppanuutta. Suomelle asetettiin myös erilaisia tavoitteita
sen osalta ja niihin Suomi ylsi hyvin ja Suomesta tuli tämmöinen kehittyneempi kumppanuusmaa vielä vuonna 2014 ja tehtiin monenlaisia sopimuksia myös, jotka mahdollisti sitten tämän yhteensopivuuden kehittämisen ja sen lisäksi vielä kaikki tämä puolustusyhteistyö, joka alkoi lisääntyä 2010-luvun puolivälissä ja loppupuolella eri toimijoiden kanssa. Nimenomaan niitä kahdenvälisiä sopimuksiakin on aika paljon. Että miten tämä turvallisuuspoliittinen ajattelu on niin kuin kokonaisuutena muovautunut? No silloin 2010-luvulla taidettiin tehdä kymmenkuntakin kahdenvälisiä, kolmenvälinenkin sopimus Ruotsin, Yhdysvaltojen ja Suomen välillä. Niillä oli tietysti paljon merkitystä, mutta sanoisiko niin, että suoraan konkreettiseen turvallisuustilanteen muuttumiseen niillä oli enemmän tuolla henkisellä puolella. Meillä oli yhteys, niitä perustettiin sinne eurooppalaisiin maihin pääasiaan, joka tietysti sitten tarjosi vapaamman kentän myöskin sotilaille, jotka aina haluavat myöskin jonkinlaisen selkärangan tai raamin omalle toiminnalleen. Niillä luotiin sitä. Mutta ehkä tuo NATO-kehittyminen todellakin Suomesta ja Ruotsista vuonna 2014 tuli kehittynyt kumppanuus alkoi ja aika pian sen jälkeen, kun Naton papereita katselee, niin siellä alkoi ilmaantua sellainen teksti kuin FI plus SVE, eli Suomi ja Ruotsi plus NATO. Ja tätä käytettiin aika paljon. Lisäksi sitten siinä tehtiin Suomessa vähän kritiikkiäkin herättänyt isäntämaa sopimus, joka oli suorastaan sitten konkreettista toimintaa jo. Ja tuota NATO-yhteistyötä sitten erityisesti Krimin valtauksen jälkeen harjoitustoiminta lisääntyi tuntuvasti. Ja sanoisin, että me olimme siinä tilanteessa suhteessa NATOon, että meidän jäsenyytemme sitten hyväksyttiin nopeasti, koska me olimme kaikilta osin valmis. Eli virittäneet itsemme siihen tietyllä tavalla NATO-kuntoon tuon vuosikymmenen aikana. Millaisia mielikuvia, Matti, sulla nousee tästä? Se rauhankumppanuuden jälkeen 90-luvulta alkaen, niin sen iso merkitys oli siinä, että ryhdyttiin järjestämään kansainvälisiä sotilaiden harjoituksia, sotaharjoituksia NATO-maiden kanssa ja niissä oli komentokielenä englanti niin kuin pitää ollakin ja se ikään kuin se henkinen yhteensopivuus, se että meidän upseeristo henkilöstö tottui siihen yhteistyöhön, niin sillä oli niin kuin käytännön merkitystä erittäin paljon ja asteittain se yhteistyö syveni. Ilman muuta tämä sitten Krimin valtaus 2014, niin se tietysti herätti, että pitää valmentautua paljon enemmänkin. Mutta ei silloinkaan ollut kyse siitä, että meillä olisi vain yksi tie, että se ikään kuin maalina olisi NATO-jäsenyys, vaan näitä useamman maan kanssa tehtyjä erilaisia sopimuksia ja yhteensopivuuden vahvistamista. Niitä tehtiin, voi sanoa siltäkin varalta, että jos jotain tapahtuu, niin meillä kumppaneita on. Millainen maanpuolustustahto muuten oli? Ehkä tuo sen verran. Minua kiusasi aika lailla silloin 2010-luvun alussa se, että me olimme Ruotsin takana. Siis lännestä katsottuna me olimme siellä takana. Ja muun muassa sitten silloin varapresidenttinä ollut Biden vieraili Ruotsissa ja hän sanoi aika selvästi, että Yhdysvallat tietyllä tavalla takaa Ruotsin turvallisuuden. Tämä herätti ainakin minussa sen ajatuksen, että ja myöskin ruotsalaisen toimittajan kirja historiallinen, että jotenkin Ruotsi on linna ja sen puolustaminen lähtee liikkeelle linnan esipihalta, joka on Suomi. Eli vihollista kulutetaan ja viivytetään siinä. Ja eräs johtotähti, joka minulla oli, että tämä tilanne on tasattava. Ja pikkuhiljaa sitten taidettiin siihen päästä ja erityisesti Trumpin ensimmäisen kauden aikana ehkä vähän ohikin. Ja myöskin sitten tuo Naton liittymisvaihe
jossa Suomi selvästi oli veturina suhteessa Ruotsiin, niin samaa kertoo. Ruotsin kanssa meillä on kuitenkin aivan selvä kohtalon yhteys ja siksi ehkä tämä aika lailla keskittyminen Ruotsin suhteeseen, etenkin silloin 2010-luvun alkuvaiheessa oli välttämättömyys. Ehkä tämän 2000-luvun ymmärtämisen kannalta on tärkeää se, että Suomi kuului niihin harvoihin Euroopan maihin, jotka säilyttivät ikään kuin omissa visioissaan sen, että saattaa tulla sota. Ja meillä säilytettiin yleinen asevelvollisuus, nuorten halu harjoitella, suorittaa asevelvollisuus on säilynyt korkeana ja se on mahdollistanut sen, että meillä on niin kuin satojen tuhansien ihmisten reservi. Monet Länsi-Euroopan maat ajoivat asevelvollisuuden alas ja nyt niillä on iso työ kouluttaa uudelleen reservejä ja sitä kestää kymmeniä vuosia. Eräs piirrehän oli se, että Naton uudet jäsenmaat melkein järjestelmällisesti sitten lopettivat asevelvollisuuden. Ja siinä varmasti tuli sellainen tunne, joka silloin oli varmaan ihan perusteltu. NATO on vahva, NATO on yhtä kuin Yhdysvallat maailman valtias, ei meillä hätää ole, jotenka hellitettiin sitten itse muualla kuin Suomessa. Ja sitä me nyt todistamme tänä päivänä, kun Euroopassa kovasti tuskaillaan, että mikä on oma kyky Naton sisällä. Kyllä voin yhtyä näihin arvioihin aivan täysin ja todellakin näin, että 2000-luvun alkupuolella, kun NATO lähti suuntaamaan toimintaansa Euroopan rajojen, euroatlanttisen alueen ulkopuolelle, niin kriisinhallinta oli se tärkein tehtävä ja siinä mielessä se ei kyllä olisi ollut Suomelle optimaalisin hetki liittyä NATOn jäseneksi, koska paine olisi ollut täysin valtava myös meille muuttaa meidän omaa puolustuskonseptiamme, vaikka meillä onkin pitkä itäraja Venäjän kanssa ja monet näistä itäisen Euroopan maista, jotka liittyivät NATOn ensimmäisen ja toisen laajentumiskierroksen aikana, ovat ehkä vielä vähän katkeria siitä, että heidän piti oma järjestelmänsä ajaa alas juuri sen takia, että paine oli niin suurta lähettää joukkoja kauas taistelemaan. Ja nyt ollaan tultu tavallaan siihen tilanteeseen takaisin, jossa nämä maat ovat sitten saaneet jo 2014 jälkeen oman äänensä vahvemmin esille ja panostavat kovasti omaan ja yhteisen puolustukseen Natossa ja ovat tietyllä tapaa niitä esimerkillisiä maita, joita sitten myös, joita kohti katsotaan ja joita ihaillaankin siitä, että he ovat saavuttaneet nämä uudet tavoitteet. Ja tämä on todella tärkeää myös Suomelle näiden maiden kanssa tässä uudessa tilanteessa oppia heiltä ja tiivistää yhteistyötä. Tällaista matkaa on kuljettu turvallisuuden kanssa ja tähän päättyy tämä osio. Kiitos teille. Seuraavassa jaksossa kuullaan NATOon liittymisestä.